missä elettiin sellaista hurmasta, ettei paremmasta väliä. S-huumassa uuteen uskoon pantiin muun muassa koko Jatskaupungin hiusmuoti. Me tulimme katsomaan, vieläkö täällä riittää sitä kuuluisaa porilaista hulluutta. Tietysti se on totta, että kun joukkueesta lähti 13 pelaajaa, tuli uudet valmentajat, niin muutos on iso. Ne, mitä mä koin viime kaudella S:stä hyvänä asiana, oli tämmöinen positiivinen porilainen hulluus, mitä mä oon yrittänyt jalostaa porilaiseksi pirullisuudeksi. Ja tämmöinen kontaktipelaaminen, mikä mun mielestä on edelleen hyvin mahdollista, koska estämispelaamista vähennetään, silloin pitäisi paremmin päästä taklauksiin. Mutta kyllä mä tietysti pyrin omia mausteita siihen tuomaan soppaan ja täytyy muistaa, että se soppa ei ole kyllä vielä valmis, että sitä keitellään tässä koko ajan. Joupe toisi omia mausteita niin kuin Ilveksen ajoilta ja omilta peliajoilta. Et se osaa niin kuin sitä juonikkuutta tuoda vähän, mutta totta kai me pääteemana on se armoton tahto ja taistelu. Hopeakausi tuotti Sille taloudellista mammonaa reilut 500 000 euroa. Rahan kiilto ei kuitenkaan sokaissut seurajohtoa, vaan kesän pelaajamarkkinoille lähdettiin maltillisina. Kyllä se oli ihan tarkoituksenmukainen ja tietysti halutaan ehkä vähän pitemmässä juoksussa nähdä se, että että se tulorahoitus niin kuin kasvaa kestävämmällä niin kuin pohjalla, niin sen jälkeen lähdetään tekemään sitten ehkä lisäsatsauksia. No kyllä mä oon hyvin tyytyväinen siihen nähdä, että jos meillä on se 1 miljoona käyttää pelaajiin, niin se täytyy todella tarkkaan katsoa, mihin me se käytetään. Ja okei, meillä saattaa pieni vara siellä olla vielä olemassa, mitä ei välttämättä tulla ikinä käyttämään. Että ei se totuus ole kumminkaan ihan se pelkkä pelaajabudjetti, millä näitä asioita hoidetaan. Kyllä se kaikki on mahdollista myös tämmöisellä vähän talonpoikaisjärjelläkin pelaamaan. Ässät hankki maalin suulle Juuso Riksmanin saappaita täyttämään Espoosta Matti Kaltiaisen. Hyökkäyspään yksi merkittävimmistä kaappauksista oli Toni Häppölä, jonka rinnassa IFK Peto vaihtui pataan. Moni voi ajatella toisin, mutta kyllä mun mielestä Helsingistä on ollut mun mielestä helppo tänne tulla. Että kuitenkin aika samanhenkistä porukkaa ja pelityylikin löytyy paljon yhtäläisyyksiä ja kaverit ottanut hyvin vastaan. Peltonen on pitänyt puolen siitä, että on saanut tulla hyvin, mutta ettei liian isolla huudollakaan sisään, että ihan hyvin otettu vastaan. Totta kai se iso haaste on ja totta kai tähdätään, että pystyisi pelaamaan lähellekään yhtä hyvin kuin Juuso. Että kyllä se iso haaste on. Yhteistyö NHL-seura Dallas Starsin kanssa oli Sille jo viime kaudella melkoinen kultakaivos. Liikehdintä Teksasin ja Länsi-Suomen välillä on jatkunut kiitettävänä myös tällä kaudella. Olemme erittäin tyytyväisiä siitä niin kuin täällä päässä ja se, että meillä on nyt toisena kautena peräkkäin on kaksi pelaajaa niin kuin suoraan Dallasista. Meillä on muutamia Dallasin varaamia pelaajia tässä niin kuin kehittymässä ja kasvamassa. Ja se, että meidän valmentajahan oli kesällä Dallasissa, viikon Dallasin varattujen pelaajien leirillä, niin kyllä se on niin kuin se on erittäin iso asia, iso ja arvokas asia meille ja mä uskon, että me pystytään niin kuin tätä koko meidän organisaatioa ja tätä meidän urheilutoimintaa kehittää sen Dallas-yhteistyön avulla. Katkon jälkeen lähikuvassa Martin Kariya. I would love to see a guy 6'5" skate as fast as I can or my brother can or any